No niin, hyvää sunnuntai aamua vaan. Eli aamua vain. Joo, eli mulla olisi pieni probleema. Mä en tiedä, osaisiko kukaan auttaa. Mä tässä juon aamukahvia samalla. Tuossa hetki sitten pistin tietokoneenkin päälle. Ja sitten taas tuli sininen lakuuni, jos joku tietää mikä se on. Yhtäkkiä kun oot koneella tekemässä jotain, sitten se tulee, sammuu melkein kone ja heittää sinisen taustan, jotain mustaa tekstiä siihen, sitten siellä aika pyörii siellä ja sitten se sammuu kone ja käynnistää tietokoneen uudestaan. Se tuli taas siihen yhtäkkiä. Joo, niin semmonen mulla olisi asia, että miten kännykällä voi ladata videon YouTubeen. Miten se onnistuu? Kun mä en saa sitten, kun mun oli pitänyt ottaa se video kännykästä tietokoneelle, mutta kun se sininen lakuuni tuli ja tietokone sammu, nyt se valittaa, että mä en saa. Se ei saa yhteyttä USB-johdon kautta. Kännykän ja USB-johdon kautta ei saa yhteyttä tietokoneeseen eikä saa avattua kännykkää ollenkaan, että mä en pääse sinne tiedostoihin, en saa sitä videoa tietokoneelle, niin miten sen videon saisi sieltä ladattua, kun ei se lataudu mitenkään. Mä oon koittanut kaiken, mulla on niin hermot mennyt, että mä en sitä vaan nyt tajua, kun ei se vaan mene. Kyllä se niin kuin saa lähtee sillä, että niin kuin laitat latautua ja laitat sen tekstit ja kaikki, ja sit se lähtee, että videoa sillä lataa, mutta kun ei mitään prosenttia, mä oon yrittänyt melkein puoli tuntia venasin, että niin kuin se lataa, eikä prosentit kulu yhtään, niin kuin siinä tulee se, että kun... Että kun tulee se, että lataa... Joo, sain tän näkymän, mä sain kans tosta kännykästä, että lataa toi video, sitten tulee ne tiedostot siihen, sitten se lähtee se palkki, se ruutu, missä näkyy, että se lataa, ja sitten on se palkki, että kuinka montako prosenttia se on ladannut sitä videoa eteenpäin, niin... Joo. Puoli tuntia mä venasin sitä, eikä prosenttia tullut siihen näyttöön, ei se ei vaan sitten lataa sitä. Joo. Kun ei lataa, niin ei lataa. Joo, ja täällä lukee heti, että se on epäonnistui, lataus keskeytyi, tuli virhe siinä, että kun se ei vaan onnistu, niin se ei... Niin kun se ei vaan onnistu, niin se ei vaan onnistu. Ja sitten kun mä en saa sitä tietokoneelle sitä videoa mitenkään, kun se valittaa, että ei USB-johto ja kännykän välillä ei saada yhteyttä. Että se niinku avaa sen kansion niinku tollain, niin mä en saa sitä sieltä kännykästä ulos. Eikä se ole missään niinku kännykän muistikortillakaan, mutta se on kännykässä. Kun mä en pääse muistikortille, niin mä en pääse kännykällä mihinkään. Kun en pääse kännykän tietoihin enkä muistikorttiin, niin tarttisi jotain jeesinkiä, että mikä siinä nyt mättää, että se noin tekee. Joo, mä yritin katsoa, mutta kun ei vaan löydy, niin ei löydy. Ei mulla tässä muuta, eli tässä yritetään nyt jatkaa tätä hommaa. Ja olisin testaillut sitä, että miten kännykälläkin, kun mä en ole koskaan ladannut kännykällä mitään videoa mihinkään. Niin miten se sitten tapahtuu. Joo, ei tässä mulla muuta, eli mä tässä yritän vähän selvittää näitä, että kännykkä latautuu ja tollaan noin katsoo sitten, jos mä saan sen jälkeen sen videon tietokoneelle, kun kännykkä on ladannut akun täyteen. Kun se rupesi valittaa just hetki sitten, että akku on tyhjä, kun käyttää Fifi-verkkoa, kun käyttää, niin se akku tyhjenee niin pirun nopeasti. Se on luikaus, kun melkein kun kännykkä on tyhjä, kun sitä käyttää sillä, mutta ei voi mitään. Joo, eilinen päivä nyt meni ihan hienosti sitä krapulaa podellessa ja muuta ja herkkuja syöden ja tollaista, mutta ei mulla tässä muuta, eli tällaista näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.